Oikein hyvää päivää, katsojat. Mun nimi on Roni Back. Oho, nyt ne meni rikki. Ja tervetuloa katsomaan videota, missä mä reagoin prankkiin, joka mulle tehtiin julkisessa TV-lähetyksessä. Nimittäin semmonen henkilö internetistä nimeltä Jaakko Parkkalsson päätti lähteä prankkäämään itse Prank Masteria. Itse källien kuningasta. Koitti lähteä pränkkäämään ja oikeastaan aika lailla pränkkäskin, mutta tosiaan varmaan moni teistä näki sen myös telkkarin puolella, mutta kun mä huomasin, että tää pränkki löytyy myös YouTuben puolelta, Subin kanavalta. Heikki esittää toimittajaa, Roope esittää kuvaajaa. Niin mä päätin, että tähän olisi varsin loistava tilanne reagoida tähän näin ja kertoa, että mitä oikein tapahtui ja miten mä päädyin sinne ja mitä oikeasti tapahtui ja kaikkea tommoista kivaa, okei? Okay? Ja sori, jos mä näytän jotenkin vähän räjähtäneet, koska mä olin jälleen vähän bilettää. Come on, mä olin kerrankin ulkona, antakaa nyt mun vähän leijuu sillä. Minulla on sosiaalinen elämä myös YouTuben ulkopuolella. No niin, toi oli vuoden paras vitsi. Mutta ennen kuin mennään tähän itse videoon, niin mä haluan vähän pohjustaa, että miten mä päädyin ylipäätänsä tähän tilanteeseen. Tää prankki tosiaan tehtiin mulle joskus about puolitoista kuukautta sitten. Ja muistaakseni viikko aikaisemmin, kun tää prankki mulle tehtiin, mulle tuli viesti, että haluanko mä tulla nyt liitteen haastatteluun. Joo, taisi olla se. Ja mä olin silleen, että viittiinkö tohon edes mennä? Mä olin antanut siihen aikaan niin monta telkkarihaastattelua ja lehtihaastattelua ja internethaastattelua, mikä sitten koskaan onkaan. Niin mä siinä vähän pohdin, että onko siinä edes mitään järkeä mennä sinne, että miksei vaan mieluummin pysyisi kotona ja keskittyisi niiden videoiden tekemiseen. Mutta sitten, koska mä näin, että myös semmonen henkilö kuin Jaakko Parkkali oli osallistumassa tähän haastatteluun, niin mä olin silleen, että no joo, sehän on ihan kiva päästä vähän moikkaamaan Jaakkoa pitkästä aikaa, kun me ollaan kuitenkin ihan hyviä frendejä. Joten sitten tuli se maanantaipäivä, kello 16.00. Mun piti olla jossain Itä-Helsingin puistossa. Mä mietinkin siinä, että onpas jotenkin outoa, että lehtihaastattelu jossain puistossa. Että mikä tää juttu oikein on? Ne perusteli sitä silleen, että joo, sitten saadaan semmosia kivoja luontokuvia tai jotain tommosia, että aha, okei, luontotubettajat, uhuu. Reagoidaan kantarellien väreihin eri vuoden aikoina, osa 15. Ja sitten päästäänkin näkemään, että mitä oikein tapahtuu. Ja siis tää on mun ensimmäinen kerta, kun mä näen tän, koska mä en koskaan katso niitä TV-ohjelmia, missä mä itse oon, koska jotenkin mun tulee aina semmonen fiilis, että mä oon hirveä kringe. Kun näissä omissa YouTube-videoissa on parempi se, kun pystyy itse editoida niitä, mutta sit kun on joku telkkariohjelma, niin ne tekee ihan mitä haluaa ja sit itekin vähän jännittää, että entä jos mä nyt nolasin itteni? No joo, toivottavasti nolasin, niin tästä saa hyvä video. Punked Drone! Punked Suomi! Sub! No ensinnäkin subi voi sitten vähän panostaa tähän videoiden nimeämiseen. Tää on aika tylsä. Etenkin jos kanava on jo sub, niin miksi pitää laittaa vielä videon nimeen sub? No joo, okei. Okay. Tää on sentään YouTubessa, joten pisteet siitä. Noniin. Okei. Okay. Drone back. Heikki esittää toimittajaa, Roope esittää kuvaajaa. Jaakko on Jaakko. Sä oot tullut tänne haastateltavaksi Ronin kanssa. Just näin. Ota. Ensinnäkin nämä kaksi tyyppiä, ketä mä en tuntenut entuudestaan. Ihan sairaan hyviä näyttelijöitä. Mä uskoin koko ajan niin. Jaakko oli vähän silleen epäilyttävän ollonen, mutta... Te kuvia haastattelette, alatte lennättää droneen ja jossain vaiheessa lähtee tonne Puitsin Nevadaan. Me hoidetaan se. Vitsi, sieltä niinku taureskelee siinä. Sinä sekin kikkaraletti, mitä sä siinä oikein hymyilet? Sä et tiedä, kuka sieltä kohta tulee. It's a prank master. Me hoidetaan se. Kattokaa, niin mä tuun sähköpotkulaudalla. Vitsi, kuin oikeesti tuli ihan kylmät väreet. Kuin päällikkö äijä. Tatjana! Ei se vastaa mulle enää nykyään. Moi. Tervetuloa. Heikki Ranta. Ei mitään hätää. Mitä äijä? Tää yhtä tyylikkää. Kiitos. No, sä oot tub. Mä oon nykyään opetellut puhua semmoista small talkia, että mä niinku saisin kavereita. No, sä oot tubettaja ja sä teet tota tube-videoa, elätät itse sillä. Joo. Mikä sai sut aloittaa tubettamisen? Tavoite oli tehdä duuniksi sitä, ettei tarvitse lähteä pois kotoa, voi istua kalsarit jalassa ja pelaa pelejä. Joskus mä oon vähän liian rehellinen näissä haastatteluissa. Tämä haastattelutilanne oli sille ihan normaali, että se otti kännykän esiin ja sitten juteltiin siinä niin, että se äänittyi ja sitten ne käy sen läpi myöhemmin ja katsoo, miten mä vastasin kaikkiin kysymyksiin. Mutta tässä tilanteessa oli vähän se outoa, että toi kysyi niin nopeasti ja tehokkaasti niitä kysymyksiä, kun normaalisti kun on joku haastattelu, niin se on ihan sairaan hidasta. Yleensä on silleen, että no Roni, kerro mulle mikä on YouTube. Mennäänkö tonne kahville ja otetaan parit croissantit ja jutellaan mukavia ensin 2 tuntia ja sitten tehdään se 10 minuutin haastattelu. Niin tää kaveri tuli vaan suoraan silleen, no, mikä on sun lempiruoka? No niin, kerro tolle kännykälle siinä, mikä sun lempiväri? Oli niinku se nuoren pojan unelma ja... Ootko sä, Roni, valmis, jos me kuvattais vähän? Jos laitetaan drone päälle. Tehty.
tehdään silleen niin, että tuu seisoskelee vaikka tähän näin, että lennä ihan niinku matalalla. Jotain tällaista simppeliä niinku aika staattista. Oliko se oikeesti ton puun takana toi tyyppi? That's impossible! Mä kattelin oikeesti koko ajan kaikkialle ympärille, että missä on joku kameramies tai joku tyyppi. Ja sitten tää on pakko olla joku prankki, mutta ei. Mä en nähnyt missään mitään. Ja sekin oli ehkä vähän epäilyttävää, että toi haastattelu loppui tosi nopeesti. Että se kysyi varmaan multa joku 5 kysymystä ja sit oltiin vaan silleen, joo, me lentää tota dronea seuraavaksi. Ai jaa. Okei. Okay. Siinä on jäbälle ohjaaja. Siit vaan. Oho. Oho. Pystyt laskemaan se vähän alemmas tohon noin. Siis kuinka tyhmä ihminen pitää olla, että mä siirtän noita tuntosarvia tuolla ohjaimella, mutta se ohjain ei ole edes päällä. Se ohjain ei ollut päällä. Ja mä silti olin silleen, että miksi tää ei toimi? Mutta mä luulin, että se johtui siitä, että kun siinä ei ole tuota kännykkää, mitä normaalisti on, niin mä ajattelin, että okei, sit varmaan tässä ei ole mitään valoja päällä tai jotain. Kun mä aloin miettimään, että miten tää homma nyt voi oikeasti toimia jollain tasolla edes. Koska en mä nyt olettanut, että mua pränkätään totta kai. Pystyt laskemaan se vähän alemmas tohon noin. Joo, mä yritän parhaani. Oho, mihin se menee? Sehän lähti. Siis mitä tässä nyt tapahtuu? Lähtikö se itsestään tonne painaa se? Joo, lähti. Mä ajattelin, että äijät... Ei, mä luulin niinku, että äijä trollaa ite, tiiä, että sä laitat sen ihan täällä ite silleen, mut en mä niinku... Mä nyt ymmärrän, siis mut mit... Mä vaan sanon suoraan, että no, onks tää nyt joku prankki? Ei, mä tiedä, tiedätpäs! Miten se voi lähteä tonne, jos niinku... Okay. Mun on pakko nyt soittaa, toi varmaan menee joku kerrostalon ikkunasta sisään. Mä luulin, että ekat äijä pilaile. Mä luulin, että sä saitit niinku läpäät, että sä puannat sen täysin. Joo, syytä mua vaan! Jaakko! Sä niinku tiedät, että mua pränkätään ja sit sä syytät mua! Se oli mun vika! Niinku vähän käytöstapoja, okei? Okay? Mä oon ihan paniikin siinä, niin että nyt mä oon lentänyt drone jonnekin minne sattuu. No okei, en mä ollut yhtään paniikissa, mä tiesin, että en mä sitä lentänyt. Tos vaiheessa mä aloin miettimään, että joku varmaan vahingossa liittyy tuohon meidän droneen ja lähti lentämään sillä. Siinä vaiheessa mä olin vähän paniikissa, että okei, tolle on voinut käydä, mutta samaan aikaan mä mietin, että no sit se ei ainakaan mun vika. Et en mä lennä sitä, vaan joku toinen tyyppi lentää. Ollaan tekemään nyt liitteelle tällaista nettiartikkelia ja tää on ollut mulla vastuulla, mut niinku tän kopterin... Tätä lensta on yksi Roni tässä näin. Älä siirtäkö mua! Roni Buck. Roni Buck, joo. Okei, eli pitäis niinku... Pistäkää nimi muistiin. Ei, nyt on paha homma. Siis se on kuulemma lentänyt jonkun suurlähetystön pihaan. Täh? Oikeesti? Joo, kun sieltä on kuulemma nyt jengiä tulos tänne, näin jotain selvittelee. Mä en aio olla tässä, jos sitä... Sieltä tulee auto! Silleen, että niinku saadaan soitettua poliisit paikun. Mä en halua jäädä suurlähetystä. Ihan oikeesti, on takamat messiin. Kattokaa mun ilme, tommonen kunnon leveä hymy. Jotenkin musta tuntuu, että on jotenkin vähän niinku... prank. Mutta toi oli aika hauskaa, että lähdetään meneen, niin sitten piti oikeasti lähteä liikkumaan ja tekemään jotain, niin munkin piti olla siinä messissä, että en mä nyt voinut jäädä seisomaan tuonne taakse, että joo, menkää te vaan. Tää on prank, mä pysyn tässä näin. Mennään. Hyvä, se on mennyt. Are you the guys with the drone? Put your hands up! Roni Buck! Sua on just vedetetty! Mä en missään vaiheessa tajunnut, että Jaakko oli mukana. Mä luulin, että sitäkin pränkättiin tässä näin. Sen takia se olikin niin outoa, että se oli vaan silleen, että en mä tiedä mitä oikein tapahtuu. Ja oli silleen itsekin vähän paniikista, niin mä olin silleen, että okei, onko tää jotenkin mahdollista? Ei tää voi olla mahdollista. Oli paha. Pisteet kyllä, toi oli ihan sairaan. Oi no, ei sä loppupeleissä kuitenkin uskoit. Mä oon Roni Buck. Ja mua. En mä nyt oikein kyllä. Painetaan tykkäystä, painetaan subiin. Kato mä subasin subin. Voi vitsi, kun oli hauska juttu. Mutta siis tää oli ehkä oudoimpia asioita, mitä mun elämässä on koskaan tapahtunut, koska mä veikkasin tosi vahvasti, että mua pränkätään, mutta sit mä aloin miettimään, että miten mun pitää olla tässä tilanteessa. Että jos mua oikeesti pränkätään, niin onko se kivempaa, että mä heittäydyn siihen mukaan ja oon itekin silleen, apua, nyt se drone lähti menee, että mä niinku näyttelen mukana siinä tilanteessa, vai sitten nolaaks mua siinä samalla jollain tasolla, että mä uskoin sen pränkin. Joten kuitenkin, kun tässä oli tämmönen vähän vakavempi tilanne, niin mä päätin, että okei, mä en... ala vetää mitään roolia tässä näin. Mä vaan oon normaalisti. Ja kai ne tästä sai ihan hauskan pätkän tämmösen 3-minuuttisen. Roni Buck! Sua on just vedetetty! Ja mun kaverit ainakin nauraa mulle, että hei Roni, mitä sä uskoit ton? No en mä kyllä oikeastaan. Paitsi ehkä tässä kohtaa, kun mä lensin sitä dronea, niin mä vähän panikoin siinä, että mitä täällä oikein tapahtuu. Että tässä kohtaa pikkasen oli semmonen fiilis, että nyt ehkä joku menee pieleen. Mutta mä olin ihan varma, että Jaakko ei oo mukana siinä prankissa, koska mä otin oikeesti Jaakkoa olkapäistä kiinni ja aloin heiluttaa sitä ja sanoin silleen, että
Vanno, ettei tää oo pränkki. Vanno, et sä et tiedä tästä mitään. Ja se vaan sanoi, että joo, vanno. Ja sit kun mä tajusin, että se oli siinä mukana, niin mä sanoin saman tien, että... Mukava! Mä sanoin tosi Jaakolle, että sä vielä vannoit, että sä et oo tässä mukana. Koska mulle vannominen on semmonen juttu, että kun oikeesti vannoo, niin sit pitää pakko puhua totta. Mut joo, kuitenkin kun tässä oli pränkki kyseessä ja jos Jaakolle sanoi, että okei, joo, tää on pränkki, niin koko homma olisi mennyt pieleen ja kaikki setup, mitä sitä varten oltiin tehty, olisi ollut ihan täysin turhaa. Niin ihan ymmärrettävää, että Jaakko vastasi, että en oo mukana. Mut ihan sairaasku juttu ja muutenkin tää sarja mun mielestä on tosi hyvä. Et suosittelen todellakin kaikille. Käykää ihmetsiikaa Punked. Löytyy Subin YouTube-kanavalta ja telkkarista ja mistä liian. Kyllä te varmasti löydätte nää jaksot, jos vaan haluatte. Jep jep. Mun nimi on Ronibak ja mua just vedätettiin. Hehehe! Voi vitsi Jaakko, mä kostan tän sulle vielä joskus. Paitsi että mä en kyllä millään tavalla pysty kostamaan yhtä pahasti kuin mitä Jaakko teki mulle. No joo, Jaakko on mun frendi, hyvä tyyppi. Ei mitään, ei yhtään vihaa häntä kohtaan. Mennään seuraavassa videossa. Se on moro. Thank you.